Hyvää huomenta. Ihanaa sunnuntaista 10. joulupäivää herran vuonna 2023 kaikille. Tervetuloa Sipeliinan ystävinen tonttuineen ketopalaa tuokioon. Teimme kahvit ja ketopalat teidän nähtenne. Wow! Eli uunista otamme tämän keto-mokkapalapohjan. Onpa hyvän näköinen. Eli tää on keto-mokkapalapohja tämmönen. Siinä on kaakaota, kananmunaa, kookosjauhoa, mantelijauhoa. Ja oikein herkullinen, sopiva, mukava. Sammutetaan aina uuni, katsotaan tarkkaan ettei jää päälle. Nimittäin kollegallahan paloi talo kun hänelle koirat sytytti, laittoi tämän uunin päälle, niin talo paloi. Eli siinä kuoli hänelle 2 koiraa ja hän muutti sitten kauemmas sieltä. Että näiden sähkövehkeiden kanssa pitää olla todella tarkka. Tuossa on tulossa kahvia, eli mä teen aina pannukahvia. Pannukahvia teen aina, koska se on parempaa kuin toi suodatinkahvi. Onhan tossa vieraita varten toi suodatin. Ja kun tää kiehuu, niin tää otetaan pois levyltä, annetaan vähän aikaa ton seistä, koska 95-asteinen vesi on parasta kahvin pavun liottamisen. Se jauhettu kahvipapu laitetaan sitten 95-asteiseen veteen. Ja kun se 5 minuuttia tuossa odottaa, niin se on 95-asteista. Ja tää ketokakkupala jäähtyy täällä. Mä nostan sen jäähtymään tuohon. Nämä lusikat oli vaan täällä uunissa sen takia, että ne piti yllä muotoa, kun tää levy on liian iso, niin se pitää sitten estää näiden paperin reunan kaatuminen näillä lusikoilla. Eli nämä kestää kuumuutta, niin näitä teräslusikoita asetellaan reunoille niin, että tämä pysyy puosissa. Ja näin nähti siitä sitten tuli. Eli tämmönen herkku. Keto-mokkapala-pohja. Ja ketohan tarkoittaa, että vältetään hiilihydraattia, eli ei käytetä vehnäjauhoja, eikä ohrajauhoja, eikä ruisjauhoja, eikä kaurajauhoja. Toki me käytetään niin kuin näiden ketoleipien valmistukseen osa näitä on niin kuin ruislesettä, eli ruislesettä on toki, ja sitten tätä kauralesettä, mutta ei jauhoja, että vain niitä lesekuoria. Ja hyvä tulee. Ja aikaiset tuossa jäähtyy. Mä oon tällaisen tehnyt jo tällaisen päällysteen, eli tää päällyste on niinku tummaa suklaata, voita, kermaa, vähän karppisokeria eli erytritolia tai steviaa. Ja tää on niinku sellainen, joka siihen päälle sitten laitetaan ja sitten laitetaan jääkaappi jähmettymään tuo. Ja nyt kun meillä on 95 asteista vettä kahvipannussa, niin laitamme sinne kahvipannuun rouhittu kahvipapu. Eli ihan näitä kultakatriinoita
perinteinen kultakatrina tai juhlamokka tai vastaava pannujauhotuksena. Suodatinjauhotuskin voi käyttää, mutta se on vähän semmoista lössöä. Eli tässä on nyt tää, ja tässä on noin 6 kuppia tossa, eli sinne menee noin 6 ruokalusikkaa kahvia. Eli näin kun kaataa silmämääräisesti, niin näkee, kun ymmärtää ja tietää ja osaa. Eli tuossa on nyt se 6 ruokalusikkaa kahvia. Ja sitten laitamme sekoituksen haarukalla. Eli haarukalla sekoitamme. Haarukalla sekoitamme tämän pinnan rikki, jolloin tämä uppoo tämä jauhe tänne veteen. Eli mä en tiedä näkyykö se nyt sinne, mutta siellä se nyt on. Tää on tämmönen todella 6-8 kupin pannu, niin riittää hyvin minulle aamuksi. Ja ne kupithan on pieniä, eli tässä ei puhuta mistään litran kupeista, vaan ihan näistä desin 1,5 kupeista. Eli tämmösiä aamulla kittaa menemään 3-4 kappaletta. Niin siitä se aamu aukeaa. Ja minähän en juo kahvia kofeiinin takia, vaan ihan sen takia, että se on hyvää ja terveellistä. Se on muun muassa estänyt minulla diabeteksen puhkeamisen. Meillä on isän ja äidin puolelta sukua sitten diabetekselle eli sokeritaudille. Ja mullahan on hyvin herkästi kuohuvat sokerit 8, 8,5, 9 ja 10, eli 9 ja 10. Niin siinä on se, että kun juon kahvia maltillisesti, niin verensokerit eivät pääse kohoamaan. Eli se vaikuttaa tähän haiman toimintaan parantavasti. Ja yleisesti kahvissa on useita aineita, jotka estävät tulehduksia, pitävät tulehduksia kurissa. Ja se on myös siis sillä mielellä anti-inflammatori, eli pitää tulehduksia kurissa. Siellä on myös semmoisia aineita, mitä mistään muualta saa, jotka on ihan tutkimuksin todettu merkitykselliseksi terveyden säilyttämisessä. Eli maltillinen kahvijuonti on terveellistä. Meillähän opetetaan kaikki täysin päinvastoin tässä valtiollisessa koulutuksessa. Ja sehän on niin kuin aivan hirveätä, koska meillä opetetaan kaikki väärin tarkoituksella. Kaikki opetetaan väärinpäin, jotta me pysytään sairaina, jotta Big Pharma eli lääketeollisuus saa meitä elämän ajaksemme uhreja, elämän ajaksemme maksavia asiakkaita. Lyhentää myös elämän ikäämme sillä, että olemme jatkuvasti sairaita tässä kokonaisuudessa, eli väärä ruokavalio, joka opetetaan jo koulussa, väärä lautasympyrä, väärä tapa suhtautua elämään, yhteisöön, itseensä. Kaikki on niin päinvastoin. Kaikkihan lähtee siitä, että ensin pitäisi kunnioittaa itseään, rakastaa itseään, koska jos et rakasta itseäsi, et voi rakastaa myöskään muita. Se on kaikki keinotekoista ja näennäistä leikkimistä, jos et sä rakasta itseäsi. Et sä voi joka päivä ajatella, että sä oot jotenkin huono ja leikkiä rakastava sun koiraa. Ei se niin mene. Valehtelet itsellesi ja valehtelet koirallesi. Sun on rakastettava itseäsi, jotta sä voit rakastaa muita. Se on se lähtökohta. Eli nyt tänään, sunnuntaina 10. päivänä joulukuuta, herravuonna 2023, kaikki mukaan rakastamaan itseään. Kaikki mukaan rakastamaan omaa itseään. Toivon todella ja pyydän teitä kaikkia alkamaan vilpittömästi pitämään itsestänne sellaisina kuin te olette. Se on lähtökohta rakkaudelle, todelliselle rakkaudelle, antamukselle, pyyteettömälle rakkaudelle, joka kantaa hyvää hedelmää ajasta aikaan.
Eli nyt meillä on tämä jäähtynyt sen verran tämä meidän pikku ystävämme, että me kaadamme tämän suklaan tähän päälle, suklaakerma erytritolivoin. Ja siihen kaadetaan, toki voidaan ottaa lusikka, että saa kaikki herkut talteen, mutta ihan tästä keskustasta kaatamaan, niin että se leviää kaikkialle. Peittää kokonaan tämän ihanan systeemin. Jää mukavasti tuonne reunoille. Ja sitten katsotaan vielä, että se on mennyt joka paikkaan. Ja kun se on kaikkialle levinnyt, tämä ystävä laitetaan tuonne jääkaappiin. Ja kohtahan se on ihan syötävä sitten, koska tää jähmettyy tosi nopea tää suklaa. Eli tämmönen herkku. Ja tää jähmettyy tuolla jääkaapissa sitten tämä. Se vähän nyt kuiskahti tonne yli laitojen, mutta siinä pitää laittaa tuo lusikka, niin se pysyy aisoissa. Ja laittaa vielä lusikka tonne, niin pysyy aisoissa. Kun on liian pieni tai liian iso on tää huoka. Huoka on vähän liian iso. Sillähän on semmoinen. Joo. Lili, tuus tänne kun Lestari tulee. Kato sä, tätä vois syödä, kun tää ei ole koirat ei kestä suklaata, niin se on vähän kumma, kun meidän ystävät ei kestä tätä suklaata. Niin. Ystävillehän tää on kauhistus, tää suklaa on. Töille suklaa on kauhistus, niin on kauhistus. Noin. Katsotaanko täällä on tilaa täällä. Voisin polttaa pois. Mä luen tilaa tälle ketokakulle. Laitetaan mukana pois. Otetaan vielä tuon lamppu pois. Nyt on tilaa ketokakulle. Tässä on, ei se kakku, vaan tämmöinen ketopalahan toi on. Tuleeko tänne tarpeeksi? No, eikö se ole tasainen? Sitten voi maistella tätä suklaata. On hyvää. Maistuu. Maistuu suklaa. Niin.
Sitten otetaan tää omena, pestään tätä pintaa. Näissä ulkomaalaisissa omenoissa on aina pinnalla myrkyt. Jopa kuoressa, mutta kuoret on niin hyviä, että mä syön ne kuitenkin. Otetaan tämmönen omena, joka palotellaan tänne vatiin. Ja nää syödään nämä siemenet. Me otetaan nyt halvimpia Jonakoldeja ja sitten Idareddejä. Idared euro 19 ja Jonakold euro 49 kilo. Syödään nuo siemenkodat, jos ei ne ole pilaantuneita. Joskus ne on pilaantuneita. Että tästähän ei jää sitten mitään muuta jäljelle kuin toi varsi. Eli joku hurjahan tonkin voisi syödä, mutta nämä siemenkodat on ihan syötäviä. Ja sopii syöpäsairaalle erittäin hyvin noin siemenkodat. Eli estää syövän leviämistä. Toivon, että banaani, mä laitan yhden banaani, jos on. Mä laitan tämmöisen banaanin tonne. Monihan ei käytä banaani, kun ne on niin ketoja, mutta mä suosin mieluummin terveellisyyttä, ettei pidä olla liian keto. Eli kilpirauhasen toiminta ja elimistön toiminta vaatii hiilihydraatteja jonkun verran. Ja täysketo on hirvitys. Siis ihan täysin hiilihydraaton ravinto ei toimi. Ei vaan toimi. Sitten otetaan tätä heraa voi kaataa tänne. No ja sitten tää on turkkilaisjogurttia. Eli tää on erittäin hyvä. Tää omena ja voito ja banaanikin pitää ihan hyvänä, kun siinä on hivenä noita vitamiineja ja kuituja. Ja muutenkin se on terveellinen silloin tällöin syötynä, mutta ei nyt liikaa. Niin tää turkkilainen jogurtti ja omena on erittäin hyvä syödä ainakin kerran päivässä, koska se takaa suoliston toiminnan, elimistön toiminnan ja auttaa myös näiden raskasmetallien poistossa elimistössä. Näitä raskasmetallejahan tulee joka puolelta kehomme jatkuvasti. Ja raskasmetalli 5G-yhdistelmä on äärimmäisen paha. Eli tässä on meillä tämmöinen mukava annos. 1 iso omena, 1 keskikokoinen banaani, 3 ruokalusikallista turkkilaista jogurttia. Sitten tämä meidän kahviherkkumme 1,5 desiä pannukahvia, eli 1,5 desiä pannukahvia. Siis tuoksu on mahtava. Maku on samoin kuvaamaton. Aivan uskomatonta. Siis kyllä on ihminen jossain mielessä myös kekseliäs.
Tässä tulee tämä meidän ystävämme joulukalenteri. Eli tämä on erittäin kaunis, mukava, ihana. Suosittelen kaikille hankkimaan tällaisen joulukalenterin. Niin tämäkin tuli mulle yllätyksenä tori.fin kautta Tuusniemeltä. Eli tämmönen ihana joulukalenteri. Niin en voi olla esittelemättä tätä. Tämä on todellakin nyt 10. päivä. 10. päivä tänään. Ja meillä on tämmönen kortti tässä, jossa on lyhde, kauralyhde ja lyhtyjä, näitä kynttilöitä ja lukee hyvää joulua tuolla ylhäällä. Tämä kortti on lähetetty vuonna 2020 ja täällä lukee hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta 2020 toivoo Ulla ja Seppo. Ja täällä on tämmöinen kiva postimerkki, jossa tontut ovat menossa ilmiselvästi saunaan. Sen saunapyyhin mukana ja lyhdyt. Noin, me ollaan menossa saunaan. Ja todellakin näin kaunis kortti. Eli kyllä suosittelen lähettämään kauniita joulukortteja ihmisille ja perheille, koska näissä sielu lepää. Se, että kortti olisi itse tekemä, siis itse piirretty ja maalattu, niin se vielä parantaisi tätä kokonaisuutta, että siinä on todella ajateltu sitä vastaanottajaa, kun on tehty intiimikortti itse. Ja nyt jännityksellä ensin maistamme tätä. On hyvää. Isä hakkumamma. Päälle kahvia. Pannukahvia. Ja sitten katsotaan yhdessä tämmönen 10. luukku. Mitäs siellä on? Eli luku 10 on tuossa. Ja täällä luukussa 10 on tämmönen niin kuin miehen vartalo ja jotain muuta. Eli tässä on tämmönen miehen vartalo ja miehen jalatkin on täällä. Eli tässä ruohikossa miehen jalat. Eli yhdistämällä nämä kaksi saamme miehen seisomaan nurmikolla. Näin. Eli mies seisoo nurmikolla ja hänellä on kädessään pussi, pullo. Eli hänellä on kädessä pullo ja hän vaikuttaa laboratorioihmiseltä, laborantilta tai professorilta, mutta hän on kuitenkin kädessään tutkimuspullo. Ja hän on nurmikolla. Et ilmeisesti hän tutkii nurmikon, ottaa analyysiä nurmikosta ja laittaa tuohon veteen ja pulloon ja vie tutkittavaksi. Eli tässä on tällainen tapaus. Luonnon tutkija. Mistä kaikista voisi tulla luonnon tutkijoita ihan pienillä toimenpiteillä. Tarvitsemme vain vettä, suolaa, sokeria ja omenavineetikkaa, soodaa. Ja voimme alkaa tehdä kokeita. Kesällä ja talvella voimme kerätä luonnosta näytteitä ja tehdä kokeita. Ja minä jatkan sunnuntaiviettoa perheeni, ystävieni ja rakkaideni kerran ja toivotan teille sitä samaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kaikille hyvää sunnuntaita, hyvää pyhää, hyvää 10. joulupäivää.
Hei hei!